Nyt olisi telsku aura, kuningas on näyttää lukevaa. Se on ihmisten aura ollut taikin maistaa vaikka tää harvaa, mutta nyt maistellaan. Karamellinen maltainen. Mä en maista mitä helvetti karamellista, mutta maltaa maistuu näin. Mitäs täällä on antaa arvohana? Sopiva maltainen ainakin, että voin suositella tätä, vaikka mitä karamellista mä en oikein saa makuun ja näin.